Moi! Tästä tulee ehkä vähän pidempi video, mä en tiedä, mut siis long story short, mulla on ollut nyt koronaoireet pari päivää. Mä soitin työterveyteen ja sain ajan koronatesteihin maanantaille, joka on huomenna tästä kun mä kuvaan tätä. Mun äiti oli ystävällinen ja haki mulla ruokaa, koska mä en pystynyt käymään kaupassa. Pyysin pari asiaa ja mitä mä sain oli ilmeisesti koko Maununevan K-kauppa. Mut joo, mä ajattelin, että koska me eletään niin poikkeuksellisia aikoja, niin olisi kiinnostava dokumentoida kaikki ne osat, mitä mä vaan voin dokumentoida tästä niin kuin testauksesta. Koska se on ilmeisesti vähän salamyhkästä. Niin tervetuloa siis seuraamaan mun koronamatkaani. Sweet 16. Siis ihan vaan sellainen huomio, että mä en tiedä, että niin kuin paljon äiti luulee, että mä syön parissa päivässä, mutta tällä pystyis kyllä ruokkimaan koko tän kallion alueen. Mun lemppari on tää. Mä en tiedä, tuliks äidille niin kuin nälkä, kun se ajo tänne, mut siis tästä tippaleipäpakkauksesta puuttuu toinen tippaleipä. Huomenta. Nyt on aika. Mä lähden kohta sinne koronatestiin. Mut hakee koronataksi. Hoitaja just soitti äsken ja sanoi, että tää ei oo itse siinä niinku lääkärejä samalla, että tää on vähän kauempana. Tää on tällainen syrjäinen parkkipaikka. Sitten mä olin silleen, että okei, joo. Sitten se oli silleen, että täällä ei myöskään ole sitten sen niin kuin, sairaalan logoja missään. Sitten mä olin silleen, että okei. Mä aloin heti kelaamaan, että jos joku haluaisi niin kuin kidnapata tai tappaa mut, niin ne varmaan just sanois, että hei, tää paikka, johon sä oot tulossa, niin tää ei muuten oo ihan siinä paikassa, missä yleensä tää paikka olisi. Eikä täällä ole myöskään sen paikan logoja, vaan täällä on tällaisia Microsoft Wordilla tehtyjä lappuja. Sen taksin pitäisi olla tossa niin kuin, kohta. Ja mä menen nyt venää sitä tohon ulos. Joten wish me luck. Sweet 16. Kyllä se näyttää äänniltä. Kiitos paljon. Kiitos paljon, moi moi! No niin. Nyt on testit tehty. Siis valehtelematta yksi epämiellyttävimpiä kokemuksia pitkään aikaa. Mutta mä oon kyllähän sika niin kuin kiitollinen, että pääsin tähän. Kiitos työterveys. Mutta tämä Jaken jännittävä koronamatka jatkuu huomenna, kun saan tietää tulokset. Tää karanteenikokemus on ollut kyllä äärimmäisen opettavainen. Mä oon esimerkiksi aloittanut tällaisen lintuharrastuksen. Mun pihalla on niin tällainen niin kuin lokkiperhe, jota mä vähän silleen hoidan aina välillä. mä voin näyttää esimerkiksi nyt niin tässä on nyt nää lokit, jotka on pitänyt mulle seuraa tän ajan. Tässä on toinen. Moi. Tässä on toinen. Mä kuvaan video. Okei. Vähän hiljaisia tänään. Mitä? Onko sä sanoa jotain? Joo, jotkut vois sanoa, että tää on tällaista mökkihöperyyttä, mutta mun mielestä se ei ole mitään outoa. Joo, ihan kohta. Joo. Niillä on ampala aika tossa 10:00. Moikka. Se sun koronavirusnäyte oli kuitenkin negatiivinen. Okei, no niin hyvä. Eli ei todennäköisimmin ole koronaa. Nyt täytyy huomioida, että 20-30% voi olla edelleen väärä negatiivinen. Eli sulla silti saattaa olla korona. Ei voi täysin tuudittautua, että negatiivisen tuloksen varaan, mutta sanotaan
olet ollut täysin terve plus yksi oireeton päivä, niin silloin sä saat vaan palata ihmisten ilmoille ja silloin sä et ole enää tartuttava. Jes, kiitti paljon. Moi. Okei, cool. Negatiivinen tulos. Mut, niin kuin toi lääkäri sanoi, niin on noin 30% mahdollisuus, että toi testitulos on väärässä. Mut joo, olipa tavallaan helpottava uutinen, että ainakaan 70% todennäköisyydellä, että ei oo koronaa, joka on hyvä. Nyt soitetaan äidille ja kerrotaan nämä tulokset. No moi! No moi! No? Se soitti ja sanoi, että ei oo koronaa. Ihan oikeesti? Joo. Vautsi! Ihanaa! No mitä se sitten on? Keuhkosyöpä tosi myöhäisessä vaiheessa. No? Ei se sano, että ei se tiennyt. Se sano vaan, että ei oo koronaa. Tosi hyvä. No laita papalle kanssa. Joo, mä laitan. Koko ajan tuntuu, että silmukka kiristyy. Niin. Että onhan se nyt, mitä enemmän on niitä ihmisiä, niin totta kai se sitten tulee. Mut kun mä just mietin, että mistä sä olisit sen saanut, niin sekin on niinku vähän... Jep, mä oon ollut niin varovainen. Sä oot ollut tosi varovainen. Mä sanoin, että siis sä oot ollut kyllä ihan huippuvarovainen. Joo, mutta... Siis sä oot ainut, joka muistaa koko ajan pestä käsiä ja koko ajan pitää etäisyyksiä ja kaikkea. Ne olisi vähän niinku hassua, mutta sehän nyt voi tulla mistä vaiheesta. Niin. No mut ihana juttu, ei tarvi siitä nyt huolehtia. Mä aina jotenkin epäilen, että se olisi tullut HIValta. Aha, kun sekin on päiväkodissa vai? Niin, ja kun se on HIVa. No voi hitto. Sit soitetaan mun isällä. Hello, Jaakko. Hi there. Result was negative. Okay. So. Congratulations. Thank you. Does that mean that you're free to go? Well, it means I have to be one day without symptoms and then I can meet other human beings. Okay. I'm filming a kind of a short documentary about these couple of days. Can I use this a phone call in that documentary? Or would you like me to alter your voice so that it's unrecognizable, which is very easy to do? Is it this phone call you're talking about? Yes. Yeah, no, I think that will be quite okay. I haven't said anything so terrible. You did make a comment about the Armenian genocide that I think we might wanna cut out. All right. Thanks for calling. See you soon then, I hope. See you. Bye. Bye-bye. Mut joo, nyt mä voin palata hiljalleen normaaliin elämään ja kuten tiedätte, niin sain tässä matkan aikana myös pari siivekästä kaveria. Okei, nyt mä kuulin itteni. Mun pitäis varmaan jutella jollekin. Mut joo, kiitti kun katsoitte, nähdään seuraavassa videossa. Wow.